matsku? No itse asiassa on aika kiireinen päivä tännekin, sille juoksu jalkaa tuli, ne piti laittaa vähän puuteria naamaan, ettei naamakin. Ai, ei tunnu jäätelö ollenkaan. Teille ei vissiin tullut, mutta eikä se haittaa. Ei se haittaa, kukaan tässä nyt jäätelöstä tykkäiskö. Maistuu varmaan tosi paskalle. No ihan sairaan paha. Ihan hemmetin hyvää on. Joo. Tämä varmaan noin pikkulikatkin ehkä halusti jälkeen, mutta katsotaan. Hei, rokkimielessä on aika tärkeää noin levyjulkkarit. Oletteko te suunnitellut jo niitä? Onko niitä itse asiassa pidetty jo vai onko se tänään? Itse asiassa me sovittiin levyyhtiön kanssa, että me ei pidetä levyjulkkareita ollenkaan. Tai meillä on semmoiset omat. Me ajateltiin silleen, että... Keilaamaan mennään. Niin mennään keilaa sellaisella mukavalla porukalla. Sitten niin se on vähän sellainen homma, että noita paskaa kun noita kriitikoita juottaa känniin, kun ne dumaa sen kuitenkin. Niin, siinä tuli ne totuuden sanat, mitä monet ajattelee levyjulkkareista. Tsiikataan tähän väliin teidän video, sitten sen jälkeen jutellaan lisää uudesta levystä. Vettäkää jätske. Hei, tos vuosi sitten sen tein ekan levyn aikoihin, niin bändit oli ehkä vähän sellainen humoribändin maine tai taakka kenties. Oliko tää taakka siinä vaiheessa? En mä tiedä. Me aika aikaisessa vaiheessa ruvettiin sanomaan aika, toi nyt on aika iso ääne, että tällaisesta ei ole kysymys, mutta siinä meni hetken aikaa ennen kuin hitaat suomalaiset ihmiset sen tajus, mutta hyvä niin, että kuitenkin ovat sen jo pikkuhiljaa ymmärtäneet ja sisältäneet. Ja tämän uuden levy kuuntelin läpi, niin siinä todellakin niin kuin aika lailla karkotetaan sitä humoribändin meininkiä, että siellä ei paljon naurata asiat, vaan se on niin kuin aitoa meininkiä. Elättekö te sen mukaan? Käyttekö te lavoilla tanssimassa kenties? Ei me käydä lavoilla tanssimassa. Enkä mä usko, että musaa, niin välttämättä tarvii mennä sinne lavalle asti, että voi ihan himassa tanssia. Ja ottaa niin kuin jonkun mukavan tytön tai pojan kainaloa ja tanssia siinä keittiön pöyvän ääressä. Kumman kanssa tanssinut viimeksi tytön vai pojan kanssa? Uhe miettiminen. Taisi Lassen kanssa tässä. Tässä kuitenkin niin iskelmää rockiasenteella, että ette halua viedä sitä ihan sinne iskelmän puolelle, että siinä rockimeininki pitää olla. No joo, se on aika luonnollista siinä vaiheessa, että rockimeininki, kun kuitenkin aika vahvat juuret tonne katurokin puolelle. Ja eikä itse asiassa kun tehtiin noita uusia biisejä, niin oikeastaan ei kertaakaan edes käytetty termiä iskelmä, vaan tehtiin silleen biisit ihan biiseen, eikä me edes kelattu, että niinku onko se sit iskelmää vai ei. Et mulla on ihan sama, että mihinkä genreen se menee. Jos se kuulostaa hyvältä ja ihmiset tykkää, niin se on mun mielestä kaikkein parasta, mitä hommalla voi saada. Mä en tiennyt, että mikä on iskelmä. Se kysyi, että what the fuck iskelmä, että niin kuin kaikki on poppia periaatteessa hänelle. Se oli aika hyvä pointti. Niin kuin monet tietää, niin Vallu laulaa taustalauluja teidän bändissä, niin mitäs laulaako Vallu tässä levylläkin, koska niin kuin hänellä on aika mielenkiintoinen ääni, kuitenkin välillä vähän sellainen narisevä ja kähisevä. Itse asiassa tuossa uudelle levylle, jos katsoo tarkemmin sitä sisäkansia, niin kyseisen herran kohdalla laitettu enemmänkin noin perkussiot ja taustalauluja. Meillä itse asiassa aika vähän päällekkäislauluja, että ne olisi tuossa uudella levyllä, että enemmänkin sellaista perkussia hommaa, mutta niin kuin Vallu on kehittynyt oikeastaan aika paljon. Mä oon sitä mieltä. No, se on hyvin tunnettu ihminen teidän bändissä ja yleensä bändeissä niin se laulee on se tunnettu ihminen, niin haittaako sua yhtään se, että niinku osa huomiosta menee Vallulle, eikä kaikki itse Arto Munalle? No jos ajattelis toilla tavalla, niin varmasti olisi jonkunlaisia ratkaisuja sen asian tiimoilta tehty. Mut ei silloin niinku mitään väliä. Mulla on ainakin tärkeintä niinku sellainen, että kun lähdetään keikkoreissuille ja tolleen, että me saadaan niinku pidetty hyviä keikkaa silleen, että niinku ihmiset tykkää ja tulee hyvä meininki, eikä siinä vaiheessa hirveästi kuuntele, että miten niinku hommat menee. Mulla menee aika paljon juttuja toisesta korosta sisään ja toisesta ulos. Mä oon sellainen välillä sellainen pikku vajaa mieli päällä. Syyskuusta lähdette sitten uuden levyn tiimoilta keikoille. Eikö kesällä olisi mukavampi tehdä keikkoja? Toi on nyt sellaista syyskeikkailua sitten. Kyllä me tehtiin kesällä kuitenkin koko kesä silleen niin kuin jonkun verran keikkaa, että se pysyy sellainen touchi yllä kuitenkin, mutta sitten on ehkä syksyllä toisaalta kaikki asettuu aloille, niin mä luulen, että tuo levy matskuu on sitten vielä kivemminkin, mutta ollaan me jo tehty koko kesä jonkun verran keikkaa. Ja paitsi se on aika hyvä sellainen pehmeä lasku, koska monta kertaa vähän ehkä saattaa masentaa, kun tulee syksyä ja tollaiset, niin sitä kautta kun pääsee keikoille ja mukaville reissuja, tutustumaan mukaviin ihmisiin, niin kyllä se on vain semmoista pehmeät laskua talven varalle, sit niinku saa paljon energiaa ja hyvää fiilistä siitä. Kuinka rankkaa teidän elämä on siellä kiertueella? Kuinka rokkielämää te vietät? Älä kysy. Todella. Ei muista kiertueesta mitään mieleen. Ei, siis alkoholihan ei ole missään tapauksessa niinku sellainen juttu. Siis sitä vaan niinku, totta kai jatkopileissä monta kertaa niinku pikkasen pullo kiertää, mutta niinku
Kyllä se ehkä kaikkein rankinta on kuitenkin se auto, tai siis se istuminen ja odottaminen. Se oikeasti syö paljon enemmän. Mutta kesällä keikkailussa mun mielestä älyttömän hienoa on se, että pääsee käymään välillä uimassa. Mekin ollaan nyt, kun ollaan heitetty keikkoja, niin me ollaan aina varattu sellainen 1,5 tuntia, 2 tuntia ylimääräistä aikaa suuntaan, että voidaan pysähtyä kivoille uintipaikoille. Ja siellä on sitten itse kukin enemmän tai vähemmän pellehyppiä hyppinyt. Se on mukavaa. Mun mielestä se on niinku siisteitä kesässä keikkailusta. Tuo takana on muuten se Suomen toisiksi kuuluisin perkussionisoittaja. Siellä on äijä jakaa nimmareita. Hei, tällä hetkellä Suomessa sellainen ihminen kuin Anssi Kela on myynyt aika paljon levyjä. Ja teidän sanotukset, kun kertoo tuollaista aistikkaasta hymystä ja prinsessoista ja tällaisesta tytöistä, niin Anssi Kela sitten taas laulaa siitä, että se syö jätskeä nyt ja tapahtuu tällaista. Mitä tuumatte tuollaisesta sanotusmaailmasta? No, mä en henkilökohtaisesti hirveästi pidä sellaisesta täysin kerronnallisesta jutusta, että niinku herään aamulla, käyn paskalla ja käyn kaupassa ja sitä rataa. Mutta kovinpa se näyttää suomalaisia ihmisiä kiinnostavan, että ihan siis kaikilla kunnioituksella vaan Anssia kohtaan. Että mun mielestä biisit toimii hyvin, mä en vaan itse hirveästi saa sit sanotusmaailmasta. Mutta toisaalta mä itsekin kirjoitan sellaisia aika helposti lähestyttäviä tekstejä, ei niinkään hirveästi niinku mitään semmoisia kielikuvia, koska niinku en mä harrasta hirveästi kielikuvia. Jos mä menen juttelemaan joku mukavan neitosen kanssa, niin mieluummin mä haluan sanoa silleen mahdollisimman hyvässä aikaisessa vaiheessa sen, että niinku puhutaan asioista niitä oikealla nimillä. Ei tarvitse lähteä liikaa kyräilemään ja pakoilemaan velvollisuuksia. No, teidän sanotuksia voi tsekata uudet levyltä, se on huomenna kaupoissa. Käykää tsekkaamassa. Kiva, kun päästä Jyrkiä, tästä jatketaan.